Ja tänään miesten tunnilla kysymme, onko järkevää rakastua omalla työpaikalla työkaveriinsa. Ja halo, olette mukana lähetyksessä? No terve, Jake täällä. Kuule, sopisiko punssi riekkopaistin kanssa? No tää nyt ei varsinaisesti kuulu kyllä tämän päivän aiheeseen. Niin, mut sano nyt. Pysytään nyt aiheessa, Jake. Onko susta hyvä idea rakastua työpaikallani työkaveriin? Ai Pertsaan vai? Niin, tai johonkin naiseen siellä. No ei täällä ole kuin minä ja Pertsaa. Ai jaa. Sopiiko punssi riekkopaistin kanssa? Sano. Unohda nyt se punssi. No laitako me rommia sitten? En mä tiedä. Kumpi teidän perässä laittaa ruokaa, sinä vai Pertsa? Ja nyt mainoksiin. No, miten koen rakastuminen menee? Jaa, mun on pakko myöntää, että mä tunnen itseni välillä täydeksi idiootiksi. Et sä ole idiootti, sä oot rakastunut. Älä viitsi. Tällainen koetouhu on täyden idiootin homma. Hei, älä nyt, kato, mä olin ihan samanlainen kuin mä olin tavannut mun vaimon. Ai, tekin istutte 8 tuntia kädet vastakkain ja yrititte kommunikoida hyräilemällä. Okei, sä olet idiootti, koeta elää sen kanssa. Tuntuuko missä? Joo, tuntuu. Entä sulla? Ei vielä. Eiku oota. Joo, nyt tuntuu. Oi. Oho. No, kyllä mullakin alkaa tuntumaan nyt. Joo. Eiku odota. Tarinahälytys. Sori. Laura? Joo. Että tämmönen tapaus. Hei, Hei. mitä mieltä sä oot tollasesta koirakastumisesta? No, näyttää olla aika hauskaa olevan. Joo. No kaikosta viedään kyllä kuin kuoriämpäriä. Niin. Pitäisköhän munkin koetestata yksi juttu? Ai mikä? No kun mun pitäisi mennä viikonloppuna käymään kotopuolessa ja mä en millään viittis, kun se on aina niin samanlaista. Kokeile. Joo. Ai, siis nyt vai? Nyt. Oh, joo. Joo, kato. Sä oot istunut 3 tuntia bussissa, sit väsyneenä kotiin ja äiti tulee portaille vastaan. Joo. No me tervehditään ja sitten me mennään kahvipöytään ja isä tulee töistä ja lyö mua selkään leikillisesti niin, että kahvit lentää mun syliin. Sitten me mennään isän kanssa saunaan ja isä kertoo saunassa sitä, miten tätä maata pitäisi johtaa. No, sitten me mennään taas kahvipöytään ja äiti onkin leiponut pullaa. No niin. Oikein on hyviä pullia, ei maistu yhtään palaneelle. Katoppas, kello on 10, nyt kaikki nukkumaan. On kyllä aika ahdistavaa kieltämättä. No nyt kello on 5 aamulla ja Jarkko-serkku repii mua sängystä ylös, että nyt pitää lähteä pellolle variksia ampumaan. No niin, no siellä istutaan pellolla ja seisotaan ja ammutaan polvia myöten mudassa variksia. Ja sitten mennään taas saunaan ja tällä kertaa isä kertoo saunassa siitä, miten nykyurheilijoita pitäisi valmentaa. Mutta turha sinne on mitään pistesijoituksia lähteä hakemaan. Se on mitali tai ei mitään. Jaha, nyt istutaan taas kahvipöydässä ja äiti on paistanut taas pullaa. Joo, oikein on hyviä pullia, ei maistu yhtään palaneille. Ja kello on 10 ja kaikki nukkumaan. Ja 5 aikaa joku paukuttaa ikkunaan. No Jarkko-serkku on siellä huutaa, että tulepa tänne katsomaan, kun minä oon virittänyt mopon. No Peeveli, pitäähän se nyt mopo lähteä testaamaan. Hei Jarkko, herää nyt! Täällähän ihmiset haluu nukkua! Ei se mitään kuuntele. Joo, hieno mopo sulla, Jarkko. Pidä vaan mopostas huolta, niin pärjää tässä elämässä. Ja kato, äiti on laittanut evääksi vähän pullia. Eikä maistu yhtään palaneelle. 1 lippu Hesaan, kiitos. No niin. No ei varmaan lähde ihan hirveä skenaario. Joo, siltä kyllä vähän vaikutti. Oi. Tänä aikana oliko se Pekka Kalevi vilustunut? No kai sitä nyt vilustuu, kun ampuu koko viikonloppun pellolla variksia. Hei, pojat. Kantakaapas tämä laatikko studioon. Näyttää kyllä aika painavalta. Pitäisikö meidän koe kantaa se ensin? Ehe. Ja vaan tiedoksi pojille, oli eilen illalla treffit Lauran kanssa, käytiin leffassa ja oli todella hauska. Koen mielessä vai oikeesti? No kuule, ihan oikeesti. Ai, mut sehän on tosi kiva. Hei, mäkin haluan pizzaa. Aha, tätä vai en suosittele. Onks paha?
Oh. No en mä sit No. Joo, kannattaa uskoa koemaista ja... Menkää nyt sitä rääpäleet jo. Hei. Tolla tavalla ei puhuta mulle kuin koe mielessä. No, älä välitä noista. Mäkin oon ollut rakastunut. Älä. Joo. Aina koulussa 2 päivää ennen matikakokeita mä olin rakastunut meidän luokan pahimpaan nörttiin. Ja aina pääsin läpi. Just se on hienoa, että nuoriso ymmärtää rakkauden käsitteen noin nappi. Ai hei Laura, kiitos viimeisestä. Oli todella hauskaa. Pää kiinni. Täh? Mua ei kiinnosta sun selitykset. Mies, joka unohtaa naisen syntymäpäivän, ei ole mies eikä mikään. Mä tiedän, että sulla on syntymäpäivä. Hei, Laura. Onks tää nyt semmonen koeriita? Että meidän pitää selvittää, että tykätäänkö me toisistamme riitelyn jälkeen. Älä kysele, kun riitele. Mistä sä sait päähäs tuon syntymäpäivän jutun? No, koska sä olisit unohtanut sen kuitenkin. Hyvä pointti. Mitäs te siihen nyt? No, tuleeko sieltä mitään? Niillä on koeriita. Siisti. No joo, mä unohdin, kun mulla on ollut tässä niin paljon hommia ja... Toi ei ole mikään selitys. No, joo, mä oon syyllinen, mä tunnustan. Halataan nyt ja sovitaan, Jouko. Ei käy, kun mä vaadin selitystä. Se vaatii selitystä. Joo, no autoja ei ruuhkaa ja jotain se... Ei, Jukka, eihän tosta tuu yhtään mitään. No, tää on vaikeeta. Nyt mä koitan keskittyä. Joo, hyvä, kiitos. Joo, tosiaan, Laura, niin... Minkä takia te naiset aina yritätte ensin unohtaa kovasti ikänne, mutta sitten kun joku muu unohtaa sen, niin te marmatatte? Toi oli hyvä. Kiitos. Toi oli ehkä huonoin puolustus, minkä mä oon koskaan kuullut. Hei, nyt annat palaa, Kaikkonen. No ei pidä paikkansa. Me miehet, Siis tuleeko siitä riitelystä nyt yhtään mitään vai ei? No, tää on vaikeeta. Ei me miehet olla oikeasti noin hyviä riitelee ilman mitään syytä. Mitä? Ons. Väität sä, että naiset riitelee miehiä enemmän? En. Väität sä, että naiset niinku ikään kuin riitelee huviksensa? Mä en voi uskoa, että sulla on tollanen naiskuva. No, mutta Laura, itsehän sä käskit mua riitelemään. No eikä mua enää kiinnosta riidellä. No ei muakaan. No hyvä. Hyvä. No hyvä. Ääliö. Hyvä. No toi meni tosi hyvin. Kuule, mä olin ajatellut pyytää Markusta ostamaan meille Intian matkan 15-vuotis hääpäiväksi, mutta pelkään, että siitä tulee aivan hirveä riita. Joo. Ja? Niin, no kun mä ajattelin, että sä voisit auttaa mua niinku koekysymään. Että voisit sä millään olla Markus? No en, jos saa valita. Ei, hei, auta mua, please. Mehän ollaan ihan erilaisia, Markus ja minä. Ei kun please, auta mua. Sulla on niin hyvin tää koekysymykset hanskassa. No, ei käy, kun Markus halveksii kaikkea sellaista, mikä mulle on just tärkeää. No, mutta sitten sä tunnet sen ihan hyvin. Kato, heläydyt vaan sille. No okei. Joo. Naisen haluat, että mä oon Markus. No, Joo. Okei, joo. Noniin. No, tää Markus istuu tässä juomassa kahvia ja sitten tää vastanäyttelijäni on tuolla. Joo. Tää tulee. Täältä näin. Momentti, joo. Noniin. Markus, mennäänkö Intiaan hääpäivämatkalle? Mennään vaan. Mitä? Ei. Ai Intia? No ei varmalla mennä. Ei kun Peekku, anteeksi, kato, kun Markus sanoi aina, että ei millään ilveksellä. Hei, jos sä haluat, että mä teen tän, niin mä tarviin vähän liikkumavaraa kyllä tässä. Jaha, no anteeksi, Niin. sori. No niin, siis että, miksi me ei mentäisi Intiaan? Koska kaikki intialaiset on roistoja ja se on muutenkin niin kaukana ja mennään mieluummin vaikka Torremolin okseen. Niin, mut ei, mehän ollaan oltu siellä vaikka kuinka monta kertaa. Ja mä kaipaan vähän eksotiikkaa. Mä vihaan eksotiikkaa. No, mut vähän erilaista matkailukulttuuria. Mä vihaan kulttuuria. Mieti, Kangasjoen varrella kävelemistä, Taj Mahal ja Delhin tummatyöt. Ei millään ilveksellä. Mä haluan pysyä Suomessa ja syödä maksalaatikkoa leivän päällä kylmänä. Niin, mut kai nyt jonnekin mennään. No ei millään ilveksellä. Mä haluan pysyä Suomessa ja katsoa formuloita ja onnenpyörää. Minkä takia sulla on noin kielteinen asenne? No koska mä olen kalkkis ja sovinisti ja muutenkin
Juu, eikö tämä mennyt erittäin hyvin? Anna mennä vaan. Muutenkin sun paikkas on tuolla keittiön puolella. Ai mitä? Joo, nykyään on annettu ihan liikaa valtaa naisille. Nyrkiä hellan väriin vaan koko porukka. Hei, PK, hei. Hei, älä keskeytä, tää rupesi just löytyy. Ja sitä paitsi Markus ei ole ollenkaan näin paha. Oli se vaan aikaa, kun Stolperi oli vielä presidenttinä. Jarno Saarisen malja. Mä tuli kadulla vastaan semmonen otus, ettei tiedä oliko se mies vai nainen. Susta homaa sentään heti, kun Joo. Kyllä nää nykyään lökäpykset, ne pitäis kyllä armeijan pistää koko porukka. Ai niin, mehän lopetettiin vissiin jo. Joo. Niin, että Markus, olisiko sulla hetki aikaa? Ei millään ilveksellä, mun ohjelmani alkaa ihan kohta. Jake, mulla on vissyä. Mentäisikö hääpäivämatkalle Intiaan? Intia, ihan sama. Ai, että ei yhtään nappaa vai? Täh? Ai, että mentäis vaikka niinku Torremolinokseen? En mä noin sanonut. Juu, ei tarvitse selittää. Mistä se nyt suuttu? Joo, jatka sä tästä, mä lähden. Laura, hei. Mä olen tosi pahoillani siitä eilisestä. Mä myös. Mä oon tosi pahoillani, että mä suutun sulle silleen, vaikka mä itse yllytin. Joo, no, anteeksi. Kuule, tänä iltana menisi todella mielenkiintoinen näytelmä teatterissa. No mä oon vähän niin kuin lopettanut tämän koerakkausjutun. Ai. No mä eilen suutuspäissäni vähän niin kuin hoidin tämän koko homman yksin. Aha. Nyt mä en ymmärrä. No mä koeelin sun kanssa vuoteen 2015. Ilman mua? Joo. No miten meni? Ei hyvin. Aha. Susta tuli tosi epähuomaavainen. Ai musta vai? Joo, sä et muistanut kaataa mulle kahvia, kun meillä oli vieraita. Itelles kyllä kaadoin. Mitä? Joo, tää on kyllä kieltämättä, sulla on tommonen tapa. Mene sinä nyt siitä. Joo, ja sitten susta tuli muutenkin tosi sikamainen. Sä jahtasit kaikkia muita naisia ja rakkauselämä. Että se lopahtikin heti häitten jälkeen. Tuo nyt ei ole ollenkaan mahdollista, Laura. Oliks Kaikkonen itsekäs rakastaja? Olit sä itsekäs Mene rakastaja? sinä nyt sit. Jukka, sun täytyy muistaa, että mä olin sulle tosi vihainen, kun mä tein tän eilen. Niin, no toi selittää kyllä. Ja sitten vielä yksi asia. Mä inhoon miehiä, jotka nukkuu sukat jalassa. Laura, tämä on ihan järjetöntä, että sä voit tuomita mun asioista, mitkä mä oon tehnyt sun mielikuvituksessasi. Joo, mutta se on nyt tehty mikä tehty. Mun täytyy saada aikaa vähän toipua tästä kokeesta. Jutellaan myöhemmin. Nukut sä sukat jalassa? No, sinä auta mua. Noin vaan, 20 avioliittovuoden jälkeen. Just tyypillinen suomalainen keski-ikäinen nainen. Mene vaan sinne runokurssille itseäs löyteleen. Omapa on tappios. Ei sillä, etteikö meidän Jukka sais naisen, nimittäin Kaikkonen on hirviä kone. Joo, kiitos vaan PK, mutta ei mulla ole mitään saumaa, menkö. Aha. Laura! Hei, mitä sä teet tänä iltana? No äiti, terve. Joo. Niin no sitä mun piti just ruveta soittamaankin. Joo, hei kuuntele, äiti. Hei kuuntele, kun mulla on vähän menoa nyt. Mulla olisi vähän, mulla on ihan oikeesti meno. Ei, on mulla hirveä ikävä sun pullias. Joo, eikä maistu yhtään palaneelle, ei. Joo, kun mulla on ihan oikeesti vähän meno. Äiti, älä nyt rupea itkemään, joo, äiti. Älä No joo, no voimme tulla, joo. No niin, joo. No ei tarvi hakea isipuolta. No terveisiä. Mitäs? Mitä kuuluu? Joo. Ai joo, Jarkko ostanut uuden haulikon. Joo. Ja mopon. Joo, mennään ampumaan kyllä pellolle. Niin, lintuja, ei mopoja. Joo. Joo, no niin, mennään saunaan sitten. Joo. No niin, selvä. Joo, mä tuun. Kerran. Moi moi. Selvä. Hei.